Council meeting begins. Esityslista on ollut nähtävillä ylioppilaskunnan virallisella ilmoitustaululla 11.2. alkaen. Jokaiselle edustajalle on lisäksi lähetetty kokouskutsu edellä mainittuna päivänä. Föredagningslistan har funnits till på scen på studentkårens officiella anslagstavla sedan den 11 februari. Samma dag har också möteskallelsen skickats per post till alla delegationsmedlemmar. The agenda has been available on the Student Union's official notice board from 11th of February onwards. In addition, the meeting's invitation has been delivered to each representative on the above mentioned date. Kokouksessa käsiteltävät asiat on ilmoitettu yliopiston rehtorille, eikä hän ole tehnyt kokoukseen käsiteltäväksi kirjallista huomautusta siitä, että jokin esille tuleva asia ei soveltuisi ylioppilaskunnan tarkoituksiin. Universitetets rektor har blivit informerad om den ärenden som ska behandlas på mötet, och han har inte gjort någon skriftlig anmärkning till mötet om att något av de ärenden som har skall behandlas inte skulle motsvara studentkårens syften. The university's rector has been informed about the matters on the agenda and he has not delivered a written comment to the meeting that a certain emerging matter would not be suitable for the purposes of the student union. Katson kokouksen laillisesti koolle kutsutuksi ja konstaterar att mötet är lagenlig sammankallat. I consider that the meeting is convened in accordance with the regulations. Edustajiston kokoonpanoon on ilmoitettu seuraavia muutoksia. Följande anmälningar om förändringar i delegationens sammansättning har gjorts. The following changes have been reported to the composition of the representative council. Avaan keskustelun. Diskussion. I open the discussion. Päätän keskustelun. Diskussionen avslutas. I close the discussion. Vapautukset erot siis myönnetty. Befrielserna avskeden beviljas, exemptions, resignations granted. Läsnä tässä kokouksessa, närvarande på detta möte är present in this meeting are. Pyydän pääsihteeriä suorittamaan nimenhuudon. Kiitos puheenjohtaja. Mikrofoni varmaan toimii, kyllä kuulostaa siltä. Aloitetaan nimenhuuto. Davis Kellum. De Pascal Samuli. Ekelund Mirjam. Granqvist Emilia. Selvä. Granström Samsa. Hakala Nea. Harvianen Juha. Heikkilä Tuomas. Heinonen Marianna. Houttu Aku. Häkkinen Amanda. Jokela Alina. Kaarento Anni. Karhunen Mikko. Karvanen Riina. Kiiskinen Maria. Kinnunen Salla. Kivistö Kanerva. Koskela Kalle. Kouhia Ninette. Kujala Nikolas. Käyhkö Oona. Lahdentausta Salla, Lahin Laura, onko Laura Lahin? Myöhässä. Selvä. Arttu Lahtiharju. Myöhässä. Selvä. Laihanen Ira. Lammensalo Linda. Lemström Anna. Linnanmaa Eeva. Lohimies Kukka. Lumilahti Juuso. Meriläinen Henrik. Mykkänen Anssi. Niskala Iiro. Myöhässä. Nupponen Konsta. Nurmela Jeremias. Pesonen Aino. Puumalainen Olli. Rättyä Jonna. Paikalla. Seppälä Maaria. Paikalla. Shiarum Monira. Myöhässä. Siljander Saana. Paikalla. Sjöberg Nikolas. Stenbeck Andreas. Sundström Ester. Sylgren Inka, paikalla. Tolonen Topias, Tujunen Aleksis, paikalla. Velin Santeri, Viherkenttä Linnea, paikalla. Wikland Frida, paikalla. Zidan Sofia ja Österman Sebastian. Selvä. Puheenjohtaja paikalla on 47 edustajiston jäsentä. 46. Kiitos pääsihteeri. Totean kokouksen päätösvaltaiseksi, koska paikalla on yli 30 edustajiston jäsentä. Ja konstaterar att mötet är beslutfört eftersom mer än 30 delegationsmedlemmar är närvarande. I declare a quorum as over 30 representative council members are present. Onko läsnäolo oikeuksien myöntämisellä tarvetta? Onko paikalla... Joo. Puheoikeus toki on Jussin myönnettävissä, eli varmaan voimme sen myöntää. Myönnetään puheoikeus.
läsnäolo-oikeus Ronja Riitakolvelle. Ronja Riitakolvelle myönnetään myös läsnäolo-oikeus. Ehkä myös puheoikeus. Luulen, että hän ei kysy. Pöytäkirjan tarkastajista kutsun pöytäkirjaa tarkastamaan seuraavat henkilöt, Kukka Louhimies ja Samuel de Pascale. Onko tämä ok? Ei. Ei vastalauseita. Hyvä. Edustuslistan jäsenille on jaettu seuraavalla esityslista. Den föredagsen sista som har delats ut till direktionsmedlemmarna ser ut så här. The agenda delivered to the representative council members is as follows. Avaan keskustelun esityslistasta. Diskussion om föredagningslistan. I open the discussion on the agenda. Päätän keskustelun. Diskussionen avslutas. I close the discussion. Esityslista hyväksytty. Siirrytään käsittelemään esityslistan asioita. Ja ensimmäisenä sieltä löytyykin valmisteluvaliokunnan ja keskusvalintatoimikunnan täydentäminen, ja tässähän onkin puheenvuoropyyntöjä tullut. SNEFiltä on tullut kaksikin puheenvuoropyyntöä. Listalla ensimmäisenä on Andreas Stenbeck. Tule vaan eteen. Yes, eli Svenska Nationer och Ämnesföreningar lisää Viktor Olanderin Emma Heikkilän varajäseneksi valmisteluvaliokuntaan. Kiitos. Joo. Oliko Nicolas Schöberillä siis sama asia vai? Se oli siis sama asia. Joo, okei. Okay. Anteeksi, nyt meni sekaisin nimissä. Vielä seuraavalla kerralla muistan kasvoista jo. Aleksi Tujunen, Hyyn Vihreät. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa edustajisto, Hyyn Vihreät esittää valmisteluvaliokuntaan varajäseneksi Aada Saarisen tilalle Inka Sylgreniä. Kiitos. Kiitoksia, Aleksi. Muita puheenvuoropyyntöjä kohtaan yksi ei ole tullut. Ja en mitään hätääntyneitä huutoja tai vilkutuksia myöskään näe, joten siirrytään sen jälkeen kohtaan kaksi, eli hallituksen tiedonanto vuoden 2020 toiminnasta. Ja tästä valmisteluvaliokunta voi ensin todeta, että he ovat asiaa puineet, ja sen jälkeen hallitus tulee pitämään esityksen aiheesta. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja, hyvä edustajisto. Valmisteluvaliokunta on käsitellyt asiaa. Ole hyvä, Klas. Hyvä edustajisto. Kiitos puheenjohtaja. Eli hallitus esittelee seuraavaksi meidän keskustoimiston toimintasuunnitelman vuodelle 2020. Ja tässä toimintasuunnitelmassa me kerrotaan, että miten me toteutetaan edustajiston joulukuussa hyväksymä tavoiteohjelma tälle vuodelle. Tehdään silleen, meillä on 5 kirjausta siinä, niin hallituslaiset tulee vähän eri porukoissa esittelemään niitä kirjauksia. Saatte sitten jokaisen kirjauksen lopulla esittää heille kysymyksiä, jos sellaisia löytyy. Ja joo, sitten jos mulla on jotain kysymyksiä, niin voitte siinä lopussa esitellä tai esittää niitä. Mutta otetaan seuraavaksi ensimmäinen kirjaus. Joo, eli ei tarvitse pyytää lomakkeella, jos on kysymyksiä tähän, vaan ihan vaan kättä nostamalla. Eli olkaa hyvät, saatte esitellä itsenne, ja tässä on ensimmäinen kirjaus, eli vapaaehtoisuuden vallankumous 2.0. Yes, eli hello hello vaan kaikille. Mun nimi on Jessica Isomeri ja hallituksessa vastaan vapaaehtoisista viestinnästä ja tapahtumista. Juu, terve vaan kaikille. Mun nimi on Lovisa Hirvonen ja tänä vuonna vastaan hallituksessa järjestöistä, yhdenvertaisuudesta, järjestöjen siis sellaisesta sekä kaksikielisyydestä. Ja
Lyhyesti esitellään tämä vapaaehtoisuuden vallankumous 2.0. Tosiaan, mikäli olette sitä toimintasuunnitelmaa vilaisseet, niin teille kävikin siitä jo ilmi, tai jos muistatte viime vuodelta, niin 2019 oli vapaaehtoisuuden vallankumous. Ja nyt sitten tätä jatketaan, koska todettiin, että se ei tullut valmiiksi viime vuonna. Ja viime vuonna meillä oli vapaaehtoiskoordinaattori töissä, ja hänen kanssaan luotiin ja kehitettiin erilaisia käytäntöjä, muun muassa vuosikelloa ja sit vapaaehtoisten tämmöistä polkua ja kiittämistä ja palautteen keräämistä ja muuta tällaista. Ja nyt sitten tätä työtä jatketaan tänä vuonna. Ja tähän vielä muistutuksena, ketä nämä meidän vapaaehtoiset on. Eli vapaaehtoisiin lasketaan kaikki opiskelijaedustajat, kaikki järjestötoimijat, valiokuntatoimijat, sekä te edustajiston jäsenet, että sitten meidän äärimmäisen tärkeät tapahtumavapaaehtoiset. Ja, eli tänä vuonna kehitetään vapaaehtoistoimintaa sekä tuodaan sitä esiin. Tässä suuressa roolissa on tietenkin meidän viestintä sekä kehittämisessä ehdottomasti palautteen kerääminen. Arvostusta osoitetaan ja kiitetään entistä paremmin ja tehokkaammin. Tässä totta kai on kaiken maailman kiitostilaisuudet, mahdollisesti erilaisten toimijoiden esiin nostaminen tai tekojen esiin nostaminen. Tämä toki vaihtelee hyvin paljon sit sen ryhmän mukaan, sen eri vapaaehtoisryhmän mukaan siis. Sitten meillä on tulossa uuden asiantuntijarekry. Tämä on tarkoitus nyt tässä kevään aikana toteuttaa. Sen toimeenkuva on vielä vähän tarkemmin määritteillä, sitä siis keskustoimistolla määritellään yhdessä nykyisten asiantuntijoiden ja sitten sellaisten hallitusten kanssa, muun muassa siis Jessikan, jolla on nimenomaan nämä vapaaehtoiset tontillaan. Ja sitten yksi semmoinen iso asia, mikä tulee tänä vuonna on tämä Open Badge. Se on tällainen osaamisen tunnustamisen järjestelmä, tällainen tavallaan niin kuin virtuaalisia osaamisen merkkejä. Tämä on käytössä muun muassa partiolla, Suomen partiolla siis sekä martoilla. Heiltä voi käydä katsomassa hyvää esimerkkiä. Tämä laitettiin alulle 2017, sitten se vähän unohtui, ja nyt sitten 2019 tämä laitettiin uudestaan aluille, ja nyt sitten tässä keväällä 2020 olisi tarkoitus sitten tuoda tämä kaikkien vapaaehtoisten hyödynnettäväksi. Sitä nyt pilotoidaan tässä lähiviikkoina. Mutta siitä tiedotetaan sitten kaikkia vapaaehtoisia lisää. Jeps. Ja tavoitteena olisi sitten, että vuoden lopussa on vapaaehtoistoiminnan käytännöt vakiintuneet, eli muun muassa just nämä koulutukset, kiitostapahtumat, erilaiset oppaat, jotta tämä vapaaehtoistoiminta olisi mahdollisimman järkevää ja helppoa itse niille vapaaehtoisille, ja myöskin sitten muun muassa palautteen kerääminen ja sellainen, että sitä voidaan myös hyödyntää aina sitä mukaan, kun sitä tulee, sitä, mitä vapaaehtoiset itse haluaa myös. Ja sitten tavoitteena on myös se, että kaikkien asiantuntijoiden, jotka tukevat näitä vapaaehtoisia, niin heidän toimenkuvat muodostaa järkevän ja toimivan kokonaisuuden. Eli kaikki vapaaehtoistoimijat saa tarvitsemansa avun ja tuen. Myöskin sitten just tämä uuden asiantuntijan työnkuva on järkevä ja soljuu järkevästi kaikkien muiden asiantuntijoiden kanssa. Ja loppujen lopuksi vapaaehtoistoiminta on houkuttelevampaa ja palkitsevampaa ja mukavampaa. Ja, kiitos. Kiitoksia. Jos käsiä ei nouse, niin siirrytään sitten eteenpäin. Tosiaan hei, olen Riku Petteri Kyllönen, vastaan tänä vuonna HYYn hallituksessa koulutuspolitiikasta, yhdenvertaisuudesta yliopistolla ja yhteiskunnassa ja edarivaalista. Tosiaan tässä on tämä toinen toimintasuunnitelmaprojekti, eli aktiivista opiskelijoiden edunvalvontaa. Tosiaan
tämän edunvalvontasektorin kanssa ollaan jaettu tämä vähän niin kuin saseen kahteen osaprojektiin, koska tässä on kaksi sellaista selkeästi ehkä erilaista kokonaisuutta, eli tämä yliopiston strategian toimeenpano ja sitten toi niin kuin koulutuspoliittinen selonteko. Sitten aloitetaan tuosta yliopiston strategian toimeenpanosuunnitelmasta. Tosiaan toi Helsingin yliopiston strategia olisi tarkoitus valmistua tuossa ensi viikolla yliopistohallituksen kokouksessa. Suunnitelmana olisi, että HY laatii ja ehdottaa Helsingin yliopiston strategian toimeenpanosuunnitelmaan valmiita HYn linjojen tavoitteiden mukaisia kirjauksia. Ja sit tavoitteita edistetään muun muassa tapaamalla yliopiston johtoa ja osallistumalla yliopistoyhteisön keskusteluun tämän strategian toimeenpanosta. Ja sitten yksi kanssa erittäin olennainen tapa on yrittää toimittaa näitä materiaaleja ja muutenkin yleisesti kommunikoida HYn ehdotuksista eri hallinnon tasolla vaikuttaville opiskelijaedustajille, että pystytään sitten niin kuin erillisten yksiköiden ja alemmalla tasolla vaikuttamaan siihen toimeenpanosuunnitelmaan. Sitten tosiaan tavoitteena hyvin yksinkertaisesti on toi, että HYn strategian toimeenpano on HYn linjapaperin mukaista. Esim. Muun muassa, että opetuksen kehittämistä ohjaa tavoite niin kuin kaunosaisten kouluttamista sekä korkeasta pedagogisesta tasosta. Se, että yliopistoyhteisön kaikkien jäsenten osallisuus lisääntyy strategian toimeenpanon myötä ja yliopisto kehittää rakenteita, joilla seurataan ja vahvistetaan opiskelijoiden hyvinvointia. Ja minä olen tosiaan Sami Hasunen. Minulla on vastuu yhdestä kolmannesta soposta. Ja minun osaltani ne ovat asuminen, toimeentulo. Sen lisäksi vastaan hallituksessa uusissa opiskelijoista ja tutoreista. Ja minun vastuullani toisen hallituksen kopon kanssa on sitten tämä toinen osaprojekti, koulutuspoliittiseen selontekoon vaikuttaminen. Alkuvaiheessa me seurataan tämä prosessin etenemistä ja pyritään kartoittamaan nämä HYn kärjet sinne linjapaperien perusteelta. Sen lisäksi kevään mittaan mahdollisuuksien mukaan osallistutaan erilaisiin keskustelutilaisuuksiin ja pyritään muiden sidosryhmien, esimerkiksi SYLin ja muiden ylioppilaskuntien kanssa ajamaan tässä ylioppilasliikkeen yhteisesti jakamia tällaisia kärkiä. Ja tavoitteena tässä tosiaan on meidän linjapaperin mukaisten kantojen näkyminen tässä lopullisessa selonteossa. Me ollaan myös määritetty tälle tiettyjä mittareita, millä me voidaan sitten lopuksi tarkastella sitä, kuinka tässä on onnistuttu. Niitä ovat esimerkiksi se, kuinka korkea aste yleensä näkyy tässä selonteossa. Se huomio, selonteko maksuttoman koulutuksen millä tasolla. Ja se, että selonteossa näkyisi opiskelijan hyvinvointi ja opiskelijan toimeentulo. Kiitoksia. Heipä hei, olen Timo Kalliokoski ja vastaan hallituksessa Ylvasta ja kehitysyhteistyöstä. Niistä jälkimmäinen on se syy, miksi heilun tässä tällä hetkellä. Kestävän kehityksen kirjauksesta vastaa kanssani hallituksen jäsen Akseli Rouvari, joka ei ikävä kyllä päässyt paikalle. Mutta hänen kanssaan puuhailemme tätä. Kestävän kehityksen kirjauksen ehkä tämmöinen suuri ydinhomma tässä nyt tämän vuoden aikana on se, että me päivitetään ympäristöohjelma ja siitä muokataan kestävän kehityksen suunnitelma. Ajatus sillä on, että kestävän kehityksen suunnitelma on sisäiseen käyttöön, koska ulkoislinjat, kaikki tämmöiset, tulee linjapaperista strategiasta, joten tämä nyt on nimenomaan meidän omaa toimintaa ajatellen. Sitä varten tehdään kartoitus siitä, että mikä on ylipäätään kestävän kehityksen tilanne meidän ylioppilaskunnassa ja miten esimerkiksi kehitysyhteistyö ja ympäristösektorit oikeasti pystyy toimimaan yhdessä ja mitä yhtymäkohtia niillä nyt on. Tähän hyvin luonnollinen tapa yhteistyöhön on siis tietysti se, että tehdään parempaa viestintäyhteistyötä. Ja tässä avainasemassa ovat valiokunnat,
tämä on aika pitkälti, molemmat sektorit on valiokuntapainotteisia, että meillä on rajalliset resurssit näin muuten toimia, joten hyödymme mielellämme valiokuntien osaamista. Toisaalta osaamista löytyy myös paljon muualta, kuten ylioppilaskunnista. Esimerkiksi SYL-tasolla nyt siellä on nousussa ympäristöasiat. Mielellämme käytämme heidän asiantuntemustaan, ajatuksiaan ja ajatteluaan hyödyksi tässä prosessissa. Sitten tietenkin paikallisella tasolla Helsingin yliopisto, Helsingin kaupunki ja meidän oma YLVAmme voivat tarjota vaikka minkälaisia näkemyksiä ja ratkaisuja kestävyyteen ja vastuullisuuteen liittyen. Ja näin. Hyvä. Sitten seuraava. Jahas, päivää. Nimi on Joonas Pulliainen, HYN hallituksessa vastaan kaupunkipolitiikasta, sitten World Student Capital-verkostoon yhdistyksen osallistumisesta. Lisäksi mulla on kansainväliset opiskelijat ja perheelliset opiskelijat mun sektoreina. Tosiaan, mä pahoittelen ensinnäkin, että tää on vähän lyhyt, mä oon ollut vaikka kipeä tänään, niin ei tule kauhean pitkää esitystä, mutta toivottavasti jos tulee jotain kysymyksiä nyt, kun mä oon selittänyt tämän läpi, tai sitten jälkikäteen, niin olkaa mielellään yhteydessä näistä mahdollisista teemoista, joita haluaisitte nostaa esiin tai niin poispäin. Joo. Meillä on, vaikka tämä mun ikioma tavoiteohjelmakirjaus on aika niin kuin lyhyt tekstimäärältään, niin siellä on oikeastaan aika monta asiaa, joita edustajista on viisaudessaan ylioppilaskunnan hallitukselta velvoittanut. Me ollaan vähän jaoteltu sitä meidän toisen sosiaalipoliittisen asiantuntijan kanssa siten, että no, nyt keväällä me aiotaan tehdä erilaisia sidosryhmätapaamisia. Me ollaan jaoteltunut vähän niin kuin kahtia, eli meillä on tavallaan tällaisia ehkä faktanhakuretkiä, niin esimerkiksi HSL Helsingin kaupunki, otetaan vähän selvää, että mitkä on ne mahdolliset tulevat teemat, koska poliittinen puoli ei välttämättä siitä ole aina tietoinen, ja siellä niin kuin tavallaan saa ehkä sitä faktapuolta enemmän kuntoon, ja sitten ehkä se niin kuin tärkeä anti keväältä tulee olemaan eri Helsingin isojen kunnallispoliittisten puolueiden tapaaminen ja suoraan kuntavaaliohjelmiin vaikuttaminen, eli tavallaan vaikka kuntavaalit on vuoden päästä, niin nyt puolueissa on tällä hetkellä käynnissä kuntavaaliohjelman valmistelu, joten se on niin kuin meillä aika erinomainen paikka, ja toisaalta meillä on taas hyvin paljon HY-toiminnan alumneja eri puolueissa, joten se tulee varmaan tapahtua myös aika luontavasti se lobbaaminen sinne suuntaan. Ja joo. Sitten tässä kevään ja kesän aikana me aletaan valmistellaan ja tehdään uusi kaupunkiohjelma, jonka olisi tarkoitus olla valmis viimeistään syksyyn mennessä. Ja mä en tiedä kuinka moni teistä on lukenut meidän tämänhetkisen kaupunkiohjelman, mutta tarkoitus olisi ehkä niin kuin alustavien pohdintojen perusteella vähän lähteä tiivistää sitä, tehdä sinne sellaiset niin kuin tavallaan ne kaikkein kovimmat kärjet lobbaamiseen, jolloin sitten oikeasti tulee sellainen tosi hyödyllinen tavallaan lobbaustyökalu. Tällä hetkellä se on vähän enemmän sellainen niin kuin linjapaperimainen, mikä johtuu siitä suoraan, että silloin kun se tehtiin viimeksi, meillä ei ollut vielä linjapaperia, joten tällainen visio on tällä hetkellä, mutta se toki on niin kuin mahdollista vielä muuttaa ja saattaa muuttuakin riippuen vähän siitä, että mitkä ne tavallaan meidän tarpeet ja halut tähän paperiin on. Ja mitä sitten vielä? Joo, eli sitten syksyllä, silloin on enää alle puoli vuotta kuntavaaleihin, olisi tarkoitus lähteä työstämään niin kuin ihan sitä kuntavaalivaikuttamisen suunnitelmaa tai strategiaa. Ja sitten tässä tavoiteohjelmakirjauksessa niin on kanssa mainittu tämmöinen aikaisemman vaalivaikuttamisen niin kuin koostaminen ja analysointi, että jos me voitaisiin oppia jotain sieltä, niin se tulee tapahtua kanssa niin kuin kesän ja alkusyksyn aikana, että katsotaan vähän, että mitä on aikaisemmin tehty, mikä on toiminut, mikä on mennyt pieleen, ja tullaan käyttää sitä sitten kanssa tähän kuntavaaliohjelman valmisteluun. Mutta siinä tälleen lyhykäisyydessään suunnilleen tämä vuosi. Totta kai sitten aina tällainen kaupunkivaikuttaminen ja sosiaalipolitiikka on myös reagointia erilaisiin teemoihin, jotka nousee yli, eli esiin siis, joten tavallaan varmasti sieltä sinne saattaa tulla kaikkea
kaiken kriisin poikasta ja muuta, mutta toivottavasti ei mitään hirveän kauheata. Olisiko nyt tässä kohtaa jollain kysyttävä? Jes, Kojovanika vasta ainejärjestöläisistä. Ajattelin kysyä vähän vaalivaikuttamisen arviointiin, tai ehkä menee vähän myöskin edellisten hallitusten puolelle, mutta tuntuu ehkä, onko se miten harkittu toi, että menee vasta sinne syksyyn, jos ajatellaan, että nyt keväällä jo alettaisiin tekemään sitä vaikuttamista sinne puolueiden suuntaan, esimerkiksi myös sidosryhmien suuntaan, ja onko se esimerkiksi viime vaaleista, eli EK- ja EU-vaaleista niin olemassa sitä arviointia, jotka edellinen hallitus on tehnyt, jotka toimii jo tämän pohjalla sitten, että kun katsotaan sitten niin sanotaan koostetta, niin sitten miten nämä vaalit on aiemmin tehty, vai onko tossa sitten tarkoitus arvioida niin kuin, ns. Niin kuin jälkikäteen vielä, mitä on tehty, ja sitten vielä niin kuin, parantaa sitä omaa vaikuttamista siinä niin kuin syksy, talvi, kevät, akselio, kun ne vaalit on tulossa. Kiitos. Joo, hyvä kysymys. No ensinnäkin täytyy ehkä mainita se, että tavallaan totta kai meillä on ollut niin kuin laajaakin vaikuttamistyötä EK- ja EU-vaalien osalta, mutta se ei ehkä ole meille ihan niin tavallaan kokonaisvaltainen juttu kuin kuntavaalit, koska siellä on sitten taas niin kuin Sylli esimerkiksi paljon vahvemmin mukana näissä vaaleissa. Tämä on tavallaan vielä enemmän ehkä meidän tämmöinen oma projekti. Ja vaalit on myös, totta vaikka täälläkin tehdään vaikuttamista lähinnä helsinkiläisiin ehdokkaisiin, niin kuin EK-vaaleissa esimerkiksi, niin mä silti väittäisin, että ne on niin kuin tavallaan dynamiikaltaan ja teemoiltaan aika erilaiset. Mutta se on ihan hyvä kysymys. Mä en ole ihan varma, että esimerkiksi, että mikä on, vaikka pitäisi varmaan olla, kun olin puoli vuotta viime hallituksessa, että mikä oli jälkipuinti EK-vaaleista. Täytyy varmaan kysellä täältä viime vuoden vastaavalta asiaa. Mutta mä ehkä tähän ekaan tai tähän itse kysymykseen vastaaminen, eli kannattaisiko se tehdä jo keväällä, niin tavallaan se, miten me ollaan mietitty se, totta kai niin tämä tavoiteohjelman kirjaus, sen voi tulkita monella tapaa, mutta me ollaan mielletty se asiantuntijan kanssa silleen, että se on ehkä vähän enemmän tällaisiin käytännön asioihin, että katsotaan, että mitkä käytännöt toimia sellaiset, ja ne ei taas ole niin relevantteja kevään aikana, koska tämä kevät tulee olemaan sellainen, että me niin kuin nostetaan tavallaan niitä meidän linjoja ja niitä opiskelijan näkökulmia keskusteluun puolueiden kanssa, mutta se ei ole niin kuin tavallaan vaalityötä itsessään ihan samalla tavalla, joten näin me ollaan ainakin tähän asti ajateltu, että se riittäisi, että me tehdään se siinä ennen syksyä, kun aletaan tekemään sitten kuntavaaliohjelmaa. Oliko vielä muuta? Vaikuttaa siltä, että voimme siirtyä eteenpäin. Joo, moi kaikki. Olen Sammi Nurminen, Hyyn hallituksen varapuheenjohtaja. Ja vastaan myös Jessikan kanssa tapahtumista puoliksi. Okei. Eli meillä tosiaan on tämä kohti kestäviä ja onnistuneita prosesseja. Mä avaan vähän niin kuin ylätasolla, mitä tämä on, ja Klaas sitten kertoo vähän tarkemmin, mistä on kyse. Eli tämä edustajisto on hyväksynyt tämän meidän uuden strategian. Ja tämä strategian toimeenpanosuunnitelma on sitten mun ja pääsihteerin ja Klaasin ja toimiston kesken valmistellaan sitä yhdessä ja tarkastellaan siinä toimintamme merkityksellisyyttä ja vaikuttavuutta suhteessa just siihen strategiaan. Ja sitten meillähän on pitkälle toistakymmentä näitä ohjaavia dokumentteja hyyllä, niin niitä kaikkia tarkastellaan siihen uuteen strategiaan nähden. Ja tänä vuonna on jo ainakin varmaan puolet tai yli puolet niistä dokumenteista tullaan kuitenkin uusimaan. Ja Klaas kertoo sitä sitten enemmän. Ja sitten, niin meillä on nyt tällaiset kolme mallia, mitä nyt aiotaan käyttää konkreettisesti tänä vuonna. Ja totta kai niitä voidaan muokata. Otetaan palautetta vastaan, että onko ne toimineet, eikö ne ole toimineet. Ja vähennetään niitä, lisätään niitä. Tämä on aika joustava prosessi. Klaas avaa myös näistä sitten enemmän, että mitä ne on. Ja joo. Mä annan itse asiassa sun jatkaa. Kiitos. Kiitos Sammi. Jes, eli olen Klaas, Hyyn hallituksen puheenjohtaja. Ja noista malleista, sä voit mennä seuraavaan slaidiin. Niin meillä on nyt lähtökohtana, tietenkin tämä tarkentuu prosessin aikana, mutta meillä olisi kolme eri mallia, mitä käytettäisiin, kun päivitetään näitä ohjaavia dokumentteja. Eli ensimmäinen niistä olisi se, että käytetään olemassa olevaa tuollaista toimielintä työryhmänä. Eli esimerkiksi TIK tai HANE, ja tänä vuonna just TIK:ta käytetään tämän
keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman päivittämisessä ja sitten taas hallintoneuvosto toimii omistajastrategian päivittämisen työryhmänä. Ja sitten toisessa mallissa niin käytettäisiin erikseen nimettyä työryhmää, edustajistoryhmien edustajista koostuvaa sellaista, ja sellaista meillä ei lähtökohtaisesti tälle vuodelle ole suunnitteilla muuten kuin sitten, kun linjapaperia ruvetaan valmistelemaan ensi vuotta varten, niin siellä ihan loppuvuodesta tällaista mallia tänä vuonna sovellettaisiin. Ja sitten se kolmas malli on sitten sellainen, missä toi keskustoimisto toimii lähinnä sen valmistelevana, ja siellä erityisesti otettaisiin käyttöön tätä kommenttikierrosmahdollisuutta tai mekanismia. Ja muutenkin niin vuoden aikana vähän näitä, kun ruvetaan niitä suunnittelemaan niin kuin enemmän, niin katsotaan myös, että mitä eri mekanismeja eri malleissa voidaan sitten käyttää. Ja voit mennä viimeiseen slaidiin. Noin. Eli tänä vuonna meillä on, tai tuossa on nyt listaus kaikista, toivon mukaan kaikista meidän ohjaavista dokumenteista, välillä niitä löytyy uusia. Mutta lähtökohtaisesti niin meillä olisi nyt tänä vuonna toi tietenkin kuten joka vuosi tavoiteohjelma, mutta sitten ehkä fokuksena tietenkin tämä keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma ja omistajastrategia, jota nyt tämän kokouksen aikana ja sitten ensi kuun kokouksen aikana on noi lähetekeskustelut ja sitten niitä työstetään vuoden aikana ja sitten mahdollisesti päivitetään toi ohjesääntö opiskelijan edustajien valintatavasta. Siellä on tuo keskusvalintatoimikunta, joka toimii siellä työryhmänä. Sitten meillä on yhdenvertaisuussuunnitelma ja vanha ympäristöohjelma uudelleen brändättuna kestävän kehityksen suunnitelmana. Niitä työstetään sitten keskustoimiston voimin ja mahdollistetaan tai käytetään sitten kommenttikierrosta teidän osallistamiseen siinä. Mutta tietenkin nämä tarkentuu vielä tämän suunnitteluprosessin aikana, että mitä me tehdään se hallinto-ohjesääntö. Tällä hetkellä niin siellä olisi tarkoitus, että HYN hallitus sitä eniten valmistelee. Ja sitten toi linjapaperi, niin se olisi sitten ensi vuoden projekti isolta osin, mutta valmistellaan se työryhmätyöskentely, kuten tuossa tokassa mallivaihtoehdossa, niin ihan loppuvuodesta. Ja muutenkin suunnitellaan se ensi vuoden prosessi tämän syksyn aikana. Mut joo, se oli mitä meillä oli tästä kerrottavaa. Ja muutenkin mitä koko tästä toimintasuunnitelmasta, se on teille kaikille lähetetty edarimatskojen mukaan. Se on muistaakseni noin 17 sivua pitkä, eli siellä löytyy paljon enemmänkin tietoa kuin mitä me ollaan tänään teille esitelty. Mutta nyt jos tästä kohdasta tai muutenkin koko tästä meidän esityksestä tai toimintasuunnitelmasta on mitään kysymyksiä, niin saa vapaasti esittää. Kiitos. Kiitos Juuso Lumilahti-Helpistä. Mä kysyisin semmoista, että kun tätä edunvalvontatyötä tehdään kaikista tehokkaimmin HYN piirissä eri järjestöissä, tiedekuntajärjestöissä ja muissa, niin millä tavalla hallitus ja HYY parhaiten voi tukea näitä eri järjestöjä siinä jokapäiväisessä edunvalvontatyössä, jota järjestöt kohtaa ihan joka päivä ja niissä ongelmissa, joita HYN opiskelijat kohtaa. Kiitos. Kiitos kysymyksestä. Vastaamaan tulee. Saat esitellä itsesi myös. Kiitos. Olen hallituksen jäsen Sakari Saari ja vastaan muun muassa koulutuspolitiikasta, oikeusturvasta ja kansainvälisistä opiskelijoista. Meillä on itse asiassa tällä hetkellä hallituksessa hanke, jossa selvitetään tämmöisen koulutuspoliittisen tiedekuntajärjestöjen edustajista koostuvan toimielimen toimikunnan perustamista, missä olisi tarkoitus tosiaan lähentää yhteistyötä tiedekuntajärjestöjen suuntaan, mahdollistaa se asiantuntevuus siitä suunnasta sekä sitten tarjota omaa asiantuntemusta ja tilannekatsausta valtakunnallisissa asioissa niin takaisin tiedekuntien suuntaan. Eli se on semmoinen konkreettinen hanke tälle vuodelle, mikä olisi tarkoitus sitten jäädä voimaan myös pitemmäksi aikaa. Kiitos, oli oikein hyvä kysymys tuossa äsken, mutta tuli mieleen myös ne opiskelijat, joilla ei ole omaa järjestöä heidän alallaan. Eli esimerkiksi ne, tästä nyt voin antaa vaikka Meilahdessa on sellaisia translatiivisen lääketieteen opiskelijoita. Miten heitä tuetaan heidän vaikka johtoryhmätoiminnassaan?
Siis kiitos molemmista hyvistä kysymyksistä ja tämän ehdotetun ja äsken avatun ikään kuin uuden toiminnan lisäksi on tarkoitus erittäin vahvasti jatkaa jo sitä opintovaliokunnan tai koulutuspoliittisen valiokunnan nykyistä toimintaa ja järjestää edelleen asiantuntija hallituksen koulutuspoliittisten asiantuntijoiden johdolla erinäisiä koulutustilaisuuksia. Eli edelleen on tarkoitus koota avoimesti yhteen kaikille HYYn jäsenille mahdollisuus osallistua ja tulla kyselemään näihin kuukausittain suurin piirtein järjestettäviin kokouksiin. Yes, kiitos. Vielä jatkokysymys liittyen tähän uuteen toimielimeen. Kuulostaa siis huikealta idealta ja tosi varmasti tulee tosi tarpeeseen. Sitä halusin kysyä, että onko tässä otettu huomioon, miten nämä sellaiset tiedekunnat, joissa ei ole tiedekuntajärjestö, joka edustaisi koko kyseisen tiedekunnan kaikkia opiskelijoita? Erittäin hyviä kysymyksiä. Tosiaan toimielin tai toimikunta, jota ollaan perustamassa, niin pyrkii tässä perustusvaiheessa just ratkaisemaan näitä kysymyksiä. Lähtökohtaisesti tällä hetkellä esitetty malli, jota hallituskin vielä siis käsittelee, niin siinä ei anneta tiedekuntajärjestöille edustuspaikkoja, vaan paikat on ikään kuin tiedekuntakohtaisia. Ja tässä pyritään sitten toimimaan niiden tiedekuntien kanssa yhteistyössä, jossa ei ole kaikkia edustavaa tahoa, niin etsimään malleja, jolla taataan edustuksellisuus sitten kaikille. Kiitos. Ei muita kysymyksiä, joten kiitän hallituksen puolesta. Kiitos kaikille. Mennään eteenpäin. Mahtavaa. Kiitos hallitus ja kiitos kaikista kysymyksistä. Siirrytään sitten kohtaan 3. Lähetekeskustelu keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman päivittämisestä. Ja pyydänkin valmisteluvaliokunnan puheenjohtajaa ensin antamaan kommenttinsa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvä edustajisto. Valmisteluvaliokunta on käsitellyt asian. Hyvä. Siirrytään tosiaan sitten keskusteluun tästä aiheesta. Tehdään niin, että otetaan ensin ryhmäpuheenvuorot. Ja edaripäjille ilmoitinkin, että pidetään ryhmäpuheenvuorot noin 5 minuutin mittaisina. Jatketaan sen jälkeen sitten henkilökohtaisilla puheenvuoroilla keskustelua. Paitsi tietenkin hallitus tulee esittelemään tämän asian ensiksi. Anteeksi. Nyt meidän se mennä käsittelyjärjestys aivan väärään paikkaan. Mutta ole hyvä, Taavi. Heippa vaan kaikille. Hommahan meidän se lähtee ihan vilduksi. Eli hei tosiaan kaikille. Olen siis Taavi Heikkilä, hallituksen jäsen ja talousvaliokunnan puheenjohtaja. Ja tämä iki-ihana keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman uudistus tai päivitys oikeamminkin on tosiaan minun heiniäni niin kutsutusti tänä vuonna. Menkäämme eteenpäin. Eli mikä ihme se keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma edes on? Tämä kaunis sitaatti on sen esittelykappaleesta, tämän itse dokumentin. Jos otetaan seuraava dia, niin tämä on tämmöinen TLDR. Eli se, se meni loppuun asti. Eikö siinä oli vaan alleviivattu siinä toisessa, näin. Kyllä, eli tästä pitkästä asiasta tämä on ehkä se olennaisin sana. Eli ne on ne linjat, joiden pohjalta taloutta ohjataan näinä vuosina. Sitten voi mennä seuraavaan. Eli tosiaan, mitä se KTS sanoo? Se kertoo, mistä rahaa tulee ja mihin rahaa menee. Ja ylipäätään ylläpitää tällaista monivuotista talouden suunnittelua, että joka vuosi ei tarvitse keksiä uudestaan, että mistä se raha tulee, mihin se raha menee. Joka vuosi ei tarvitse keksiä hatusta, että no paljonko vaikka jäsenmaksun suuruus on, joka kuitenkin on, eli tai tässä osiossa, mistä rahaa tulee, niin jäsenmaksu ja Ylvan tuloutushan ne on ne asiat, mistä rahaa meille tulee. Ja ne on kuitenkin monivuotisia asioita, vaikka Ylvakaan ei ihan pysty taikomaan mistään uusia asioita ihan silleen, vaikka suurta magiaa tietyssä määrin siellä ehkä voikin melkein olla. Ja sitten tosiaan, että mihin se raha menee. Suurimmat kuluerathan ovat tosiaan seinät ja jäsenpalvelut ja henkilöstö. Eli tullaanko seiniin käyttämään niin paljon rahaa kuin nyt käytetään, minkälaisia remonttitarpeita on tulossa, jne. Ja kaikki muu kiva, esim. Hallinto. Miten paljon rahaa sinne menee? Voidaan ottaa seuraava. Ja tosiaan, että mikä ihmeen päivitysprosessi tämä edes on?
Ja tosiaan tässähän ennakoidaan siis tulevaa 4 vuotta, mutta koska on hirveän kivaa, että jokaisella edustajistolla on myös mahdollisuus päästä päivittämään tätä, niin tätä tosiaan päivitetään sitten 2 vuoden välein, jotta kaikki edustajistot pääsevät sanomaan sanansa, ja vaikka ikään kuin tarkasteluaikajänne onkin pidempi, niin silti voidaan pysyä niin kutsutusti ajan hermoilla. Ja tästä syystä nimenomaan kyseessä on päivitys, eli ei ole tarkoitus räjäyttää tätä koko dokkaria ja kirjoittaa uutta tyhjästä, vaan hiotaan sitä kuvaamaan paremmin tätä aikaa. Ja tietenkin iso osa päivityksestä on myös teknisluontoista. Päivitetään niitä numeroita, mitkä ovat ne tämän vuoden numerot verrattuna niihin 2 vuotta sitten olleisiin numeroihin. Ja esim. Korataan muun muassa tuommoinen hassu sana kuin yhtymä, tämmöiseksi paremmaksi sanaksi kuin ylva. Mutta sitten päästään itse olennaiseen, eli tärkein osa on kuitenkin poliittista. Mihin sitä rahaa halutaan käyttää? Se edustajisto siitä päättää. Voidaan ottaa seuraava. Eli mikä tämä prosessio ja mikä sen aikataulu on? Nyt olemme tässä kursiivin ihmeellisessä maailmassa, eli edustajistossa, jossa käydään asiasta lähetekeskustelu, jonka jälkeen huomenna talousjohtokunta pääsee sitten katsomaan, että mitäs täällä tuli sanottua, mitä te arvon edustajiston jäsenet olette kertoneet näkemyksistänne. Ja sitten TJK, joka tosiaan työstää sitä asiakirjaa, sopii sitten sisäisistä käytännön jutuistaan, että minkälaisilla aikataululla ja näistä sitten käsittelyä tehdään. Ja ryhmillä on tosiaan mahdollisuus osallistua tähän käsittelyyn nimenomaan TJK-edustajiensa kautta. Ja sitten kun tätä on tarpeeksi siellä sitten vekslattu niin kutsutusti ees taas siellä talousjohtokunnan sisällä, niin hallitus käsittelee, ja kuten niin monet muutkin asiat, myös VVK käsittelee tätä asiaa, jonka jälkeen edustajisto sitten hyväksyy tuossa 5. kuukauden kokouksessaan. Otetaan seuraava. Eli osallistavuus. Ketkä tähän voi vaikuttaa? Minkälainen homma? Eli edustajistohan on tosiaan alfa ja omega, alku ja loppu. Koko prosessi alkaa edustajistossa käytävästä lähetekeskustelusta, wow, heti minun jälkeeni, ja päättyy edustajissa käytävään hyväksyntään, jolloin edustajistolla on siis viimeinen sanansa sanottavana, mutta onko kaikkein tarkoituksenmukaista, että joka ikistä pilkun paikkaa pohditaan täällä 60 tai alle 60 hengen voimin? Voidaan tietenkin kysyä, onko se tarkoituksenmukaista, jolloin talousjohtokunta on tämmöinen hirveän näppärä elin, jolle on jonkinlaista valtaa delegoitu erinäisissä toimintatalouteen liittyvissä asioissa, jolloin talousjohtokunta pääsee sitten toimimaan tällaisena niin kutsuttuna työstämisen foorumina, jossa sitten asiaa käydään. Ja tässä mun ehkä suurin ajatukseni on ollut se, että sen sijaan, että prosessin aikana jossain kohtaa se dokkari vaan tuutetaan ryhmillä ja kerrotaan, että wow, tämä on kommenttikierros, kertokaa ryhmät, mitä ajattelette. Ja sitten sen jälkeen ryhmät antavat ajatuksiaan, ja sitten todetaan, että hyvä, ryhmät ovat puhuneet, heitä ei tarvitse kuulla enempää. Niin tämän sijaan kaikki ryhmät voi hyödyntää nimenomaan talousjohtokuntaedustajiaan ja käyttää heitä ikään kuin resurssina ja linkkinä, viestin viejänä jopa tämän niin kuin ryhmien ja tämän itse työstämisprosessin välillä. Jolloin se pointti on se, että TJK-edustajat sitten ryhmilleen tuovat ajantasaista tietoa, että mitä täällä käsitellään, ne ryhmät voivat mihin tahansa prosessin vaiheessa tuoda sitten niitä palautteitaan, jolloin ikään kuin sen sijaan, että olisi joku yksi yksittäinen kommenttikierros, niin koko tämä prosessi on vähän niin kuin yksi valtava kommenttikierros. Wow. Ja kaikki ryhmät on tosiaan tässä uudessa uljaassa maailmassa edustettuna myös hallituksessa ja valmisteluvaliokunnassa, niin sekin sitten takaa, että kukaan ei jää sitten paitsioon ja pimentoon, koska se voisi olla ikävää. Mennään seuraavaan. Wow. Tämä hyvä puoli PDF:ssä on se, että se ei rikkonut hienoa brändifonttiamme, toisin kuin äskeinen Dia Show edellisiltä arvon hallitustovereiltani, mutta PDF näköjään rikkoi hienon GIF-animaation kissasta, joka kylpee rahassa, jonka valitsemiseen käytin hyvin aikaa. Mutta voitte kuvitella siinä onnellisten kissan, joka kylpee rahassa, vähän niin kuin mekin. Eli tosiaan, onko tässä vaiheessa jotain kysymyksiä ennen itse kasvispihviin pääsemistä niin kutsutusti? Ellei, niin sitten ehkä päästämme arvon edustajiston puheenjohtajan jatkamaan sanoilla, jotka sieltä jo olivat tulla. Kiitos kaikille. Hyvää illanjatkoa. Kiitos, Taavi.
sanat, jotka täältä halusivat tulla, on se, että ryhmäpuheen vuorot aloittaa Nikolas Kujala, ainejärjestöläiset, ja valmistautuu Mikko Karhunen, edistykselliset. No niin, kiitos puheenjohtaja, arvoisa edustajisto, värderade delegation. Strategia, joka edellisessä kokouksessa hyväksyttiin, luo pohjan ylioppilaskunnan tulevalle toiminnalle. Uuden keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman on mahdollistettava strategian toimeenpano täysvaltaisesti. Siksi sitä uudistettaessa on pidettävä uusi ja upea strategia jatkuvasti mielessä. Keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma ei tule luoda tyhjössä, vaan asiakirjojemme on muodostettava koherentti kokonaisuus, joka ohjaa toimintaa johdonmukaisesti. Keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman on mahdollistettava toiminnan laajentaminen ja toimintatalouden menojen kasvattaminen, jotta strategian kunnianhimoinen toimeenpano on mahdollista. Hyy on meille mahdollisuuksien yhteisö, ja meillä on oltava tulevaisuudessakin varaa esimerkiksi palkata uusia työntekijöitä keskustoimistollemme silloin, kun se on strategian toimeenpanon kannalta tarpeellista. Hyy on halutessaan jäsenmaksut vuonna 2025. Ainejärjestöväisten edustajistoryhmän pitää tätä tavoitetta upeana ja kaiken lisäksi vielä realistisena. Ylioppilaskunnan talous on nykyisen hyvällä mallilla ja tahdomme, että näin on myös tulevaisuudessa. Uusi keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman tarkoitus tehdä vuosille 2020-2024 ja haluamme, että ennen vuotta 2025 pohditaan tarkkaan, mitä jäsenmaksuttomuus tulee tarkoittamaan toimintamme kannalta. Hyy tulee pystyä säilyttämään palvelutasonsa myös kulkiessaan kohti jäsenmaksuttomuutta, eikä sitä mielestämme pidä käyttää syynä palvelujen leikkaamiselle. Me täällä edustajistossa puhumme usein paljon opiskelijoiden mielenterveydestä. On tärkeää, että vaikutamme yhteiskuntaan, yliopistoon ja esimerkiksi YTHS:ään edistääksemme mielenterveyspalveluiden saatavuutta ja lisäksi vaikuttamalla yhteiskunnassa mielenterveyden häiriöiden aiheuttaman stigman vähentämiseksi. Mutta opiskelijoiden mielenterveyttä voidaan edistää myös itse ylioppilaskunnan sisäisesti tukemalla yhteisöllisyyttä. Yhteisöihin kuulumiseen on tieteellisessä tutkimuksessa huomattu korreloivan positiivisesti ihmisten hyvinvoinnin kanssa. Haluamme, että Hyy on tulevaisuudessakin edelleen opiskelijoille se taho, joka tarjoaa mahdollisuuksia kuulua yhteisöihin. Monille opiskelijoille esimerkiksi tuutorit, fuksitapahtumat, järjestöjen lautapeli-illat tai järjestetyt lukupiirit ovat se keino, jolle he voivat kokea yhteenkuuluvuutta. Tällaista yhteisöllisyyden kokemusta parhaiten luovat meidän omat järjestöt. Järjestöt, siis aivan kaikki järjestöt ainejärjestöistä, harrastajärjestöihin, osakuntiin ja poliittisiin järjestöihin mahdollistavat jäsenillemme Hyyn näkökulmasta varsin vaivattomasti yhteenkuuluvuuden tunteen silloin, kun nämä järjestöt toimivat yhteisöllisesti. Mielenterveyttä edistävän yhteisöllisyyden rakentamisen lisäksi järjestöt tekevät myös edunvalvontaa itse itselleen omille alueilleen paremmin kuin Hyy. Hyyn yhtenä tarkoituksena on saada opiskelijoiden oma ääni kuuluviin yliopistolla ja laajemminkin yhteiskunnassa. Siksi haluammekin korostaa, että meidän on keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmaa uudistaessamme varmistettava, että järjestöjen toimintaedellytykset pysyvät ennallaan. Tällä tarkoitamme lisää järjestöjen tiloja, toiminta-avustuksia ja palveluita. Järjestöille tarjoamillamme resursseilla jäsenemme voivat itse tehdä oman näköistä vaikuttamistyötä, verkostoitua ja kehittää erilaisia taitojaan, joita yliopisto ei heille voi opettaa. Tarjoamimme tilojen, palveluiden ja rahallisten resurssien pitää myös kohdistua järjestöillemme mahdollisimman tasavertaisesti esimerkiksi eri kampusten näkökulmista. Unelmiemme Hyyllä on tarjota opiskelijoille järjestötiloja suurtenkin tapahtumien järjestämiseksi kampustensa lähellä. Keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman varsinaisen sisällön lisäksi näemme tärkeänä, että Hyyssä panostetaan toimintaamme ohjaavien asiakirjojen valmisteluprosesseihin. Ainejärjestöväisten edustajistoryhmä näkee erityisen tärkeänä sen, että toimintaamme ohjaavat asiakirjat ovat keskenään samassa linjassa. Tämä tarkoittaa sitä, että emme halua, että tiettyyn asiakirjaan kuuluvia aiheita käsitellään niille väärissä asiakirjoissa. Kiinnitämme huomiota tähän viime kokouksessamme hyväksymämme strategian valmisteluprosessissa ja haluamme kiinnittää siihen huomiota tässä prosessissa ja myöskin jatkossa. Haluamme, ettei asiakirjassamme ole turhaa päällekkäisyyttä ja että ne ovat kaikkien jäsentemme ymmärrettävissä mahdollisimman selkeästi. Hyvä edustajisto, arvojemme, kuten yhdenvertaisuuden ja avoimuuden, tulee näkyä myös keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmassa. Ainejärjestöväisten edustajistoryhmä haluaa, että KTS:n alussa on jatkossakin selvitetty tärkeimpiä siinä esiintyviä käsitteitä,
jotta asiaan vihkiytymättömätkin jäsenemme voivat sitä lukea. Selkeys ja asioiden yksiselitteisyys luovat päätöksenteon ja siihen vaikuttamiseen avoimuutta, jota monestikin täällä perään kuulutetaan. Avoimuus puolestaan luo tasa-arvoa jäsenillemme. Keskipitkän aikavälin taloussuunnitelman päivittäminen on mahdollisuus toteuttaa strategiasta tavoittamaamme saavutettavasta päätöksenteosta. Käytetään se mahdollisuus. Kiitos, puheenjohtaja. Kiitos. Se oli täsmälleen 5 minuuttia. Ole hyvä, Mikko. Ja sitten valmistautuu Aleksi Tujunen. Mun pyörä. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvää iltaa, hyvää edustajista. Munkin puolesta on siis Mikko Karunen ja pidän edistyksellistä ryhmäpuheenvuoron nyt tähän KTS-päivitykseen liittyen. Aika tarkalleen 50 vuotta sitten, tai sanotaan 50 ja puoli vuotta sitten, tehtiin historiaa. Heinäkuussa 1969 nimittäin astronautti Neil Armstrong ensimmäisenä ihmisenä astui kuun pinnalle. Armstrong ja hänen kollegansa kävelivät rauhallisuuden mereen laskeutuneen moduulinsa ympäristössä, pystyttivät lipun, keräsivät näytekappaleita ja 600 miljoonaa ihmistä seurasi tempausta TV:n välityksellä. Tapauksesta lienee jäänyt ihmiskuntamme kollektiiviseen muistiin Armstrongin kuuluisaksi tullut lausahdus. Tämä on pieni askel ihmiselle, mutta suuri harppaus ihmiskunnalle. Hyvät ystävät, kun tuumin tätä edustajiston kokousta ja sen asialistalla olevaa hyvin keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmaa, tulee mieleen, että Armstrongin kuuluisa lausahdus on tietyllä tapaa meillekin nyt ajankohtainen. KTS:n pituus 4 vuotta on nimittäin suuri harppaus ja pitkä aika yksittäisen opiskelijan elämässä, mutta se on kuitenkin tosi lyhyt aika ylioppilaskunnan perspektiivistä. Nyt päivitettävä keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma tehdään siis vuosille 2021 ja 2024. Ja tämä 4 vuotta tuntuu helposti opiskelijan elämässä tosi pitkältä ja suurelta, sillä 4 vuoden päästä moni meistä on valmistunut tai sitten opinnoissa ainakin 4 vuotta pidemmällä. Kuitenkin tuo 4 vuoden aika on kovin lyhyt ja nopeasti kiitävä hetki ylioppilaskunnan perspektiivistä, sillä kun se 4 vuotta on kulunut, niin me ollaan jo vuodessa 2025. Edistyksellisten edustajistoryhmä tahtoo painottaa sitä, että vuosi 2025 on ylioppilaskunnalle erittäin merkittävä. Silloin meidän yhteisenä päämääränä on olla jäsenmaksuton ylioppilaskunta. Tällä hetkellä vielä 1/3 ylioppilaskunnan kuluista katetaan opiskelijoiltamme kerättävillä maksuilla. Ylioppilaskunnan varsinainen jäsenmaksu oli vuonna 2019 46 €. Se on siis 43% korkeampi kuin mitä se oli vuonna 2005. 43% tullut kasvua. Yhdessä YTHS-maksun kanssa summaksi tulee 110 €. Eli meillä on vielä aika paljon matkaa jäsenmaksuttomuuteen ja 4 vuotta on aikaa. Ajattelisin siten, että jäsenmaksut on hyy. Tavoite on kuin maratoni. Tämän juoksun on aloittanut muut ennen tätä edaria. Tämän edarin jälkeen maratoni on vielä noin 20 kilometriä jäljellä. Hyy on nyt ihan hyvällä uralla, mutta matkaa on vielä. No sitten täytyy miettiä sitä, että miksi hyy tahtoo olla jäsenmaksuton vuonna 2025. Ehkäpä onko kyseessä se, että tahdotaan olla siksi, koska hyy on maailman rikkain ylioppilaskunta ja meille se olisi niin kuin helposti mahdollista. Tällä hetkellä Ylva maksaa 2/3 meidän kuluista. Tällaisista rahavirroista moni muu Suomen ylioppilaskunta ei kehtaisi edes unelmoida. Mun mielestä tämä meidän on jatkuvasti pidettävä mielessä. Hyvin budjetti on nyt jo todella suuri jäsenmäärään suhteutettuna. Tai haluammeko olla jäsenmaksuton ylioppilaskunta vuonna 2025? Ehkä siksi, että ajattelisimme, että meidän jäsenet ei ehkä tulevaisuudessa enää halua kuulla ylioppilaskuntaan, jossa on jäsenmaksu, jos ylioppilaskuntien pakkojäsenyys lähivuosina poistuisi. Eduskunnan perustuslakivaliokuntahan vuonna 2018 pöytäkirjassaan 95/2018 totesi, että sitaatti alkaa, valtioneuvoston piirissä olisi syytä harkita selvitystyön käynnistämistä sen arvioimiseksi, onko ylioppilaskunnan pakkojäsenyydelle enää esitettävissä hyväksyttäviä ja oikeasuhtaisia perusteita perustuslain 13 pykälän 2 momentissa turvatun yhdistymisvapauden kannalta sekä tarvittaessa ryhtyä lainsäädäntötoimiin sääntelyn muuttamiseksi, sitaatti päättyy. No, itse näkisin kuitenkin, että tärkein perustelu hyvin hyvällä jäsenmaksuttomuustavoitteelle on se moraalinen selkäranka, joka tavoitteen takana on. Ylioppilaskunnan jäsenmaksuhan on kuin terveyskeskuksen asiakasmaksu. Jos opiskelija maksaa maksun luotolla ja myöhemmin iskee maksukyvyttömyys,
järjestelmä lähettää tarvittaessa vaikka ulosottomiehen ulos mittaamaan sitten opiskelijan omaisuutta. Toisaalta ylioppilaskunnan jäsenmaksu on kuin könttäsumma vero. Euromäärä on sama riippumatta siitä, käytkö töissä, elätkö opintotuella vai maksatko toimeentulotukea. Ja yhäkin ylioppilaskunnan jäsenmaksu on kuin pääsylippu jääkiekkomatsiin. Jos lippu ei maksa, ei otteluun tai yliopistoon ole mitään asiaa. 110 euroa on osalle meistä tosi pieni raha, toisille se on kohtuullinen, joillekin se on täysin kohtuuton. Joka tapauksessa edistyksellisten edustajistoryhmä ajattelee, että suomalaiseen ja hyvin arvojen mukaiseen eetokseen tällainen jäsenmaksu ei sovi. Se ei sovi eetokseen koulutuksen maksuttomuudesta ja sivistyksestä. Aika. Tässä on tehtävä arvovalinta ja tätä me halutaan painottaa. Kiitos. Kiitos Mikko. Tervetuloa seuraavaksi puhumaan Aleksi Tujunen Maailman pyörästä. Ja valmistautuu Topias Tolonen. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisa edustajisto, olen tosiaan Aleksi Tujunen Hyvinvihreistä ja puhun nyt koko maailmanpyörän äänellä. Me näemme maailmanpyörässä, että keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmassa on nykyisellään paljon potentiaalia. Meistä on tärkeää, että KTS:ssä tunnistetaan myös Ylvan rooli Helsinkiä ja koko Suomea kirittävänä vastuullisuuden edelläkävijänä. Ylvan liiketoiminta voi hyvin, mikä mahdollistaa suurimman voitonjaon hyylle. Tämä taas luo edellytykset kunnianhimoisemmalle taloussuunnitelmalle. Ylvan varallisuuden kasvaessa hyllä on mahdollisuus kehittyä. Nykyisissä keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmassa huomioidaan työn määrän lisääntyminen Hyyssä. Työn määrä on kasvanut, mutta henkilöstömäärä ei. Siihen pitää reagoida. Henkilöstöresurssien määrää tulee kasvattaa. Uusien asiantuntijoiden palkkaamisella voimme tavoittaa aiempaa laajemman joukon jäsenistöstämme ja ylläpitää laadukkaan edunvalvonnan tasoa. Emme voi siirtää palkallista työtä vapaaehtoisten tehtäväksi. Työntekijät tukevat vapaaehtoisia, eivätkä vapaaehtoiset työntekijöitä. Työntekijöitä lisäämällä voimme vähentää hallituksen jäsenten ja vapaaehtoisten kuormitusta sekä varmistaa henkilöstön jaksamisen ja hyvinvoinnin. Opiskelijoiden uupumisesta ja mielenterveydestä on puhuttu paljon, joten nyt on aika muuttaa puheet konkretiaksi. Tarjoamamme palvelut ovat tärkeitä jäsenistöllemme. Uusi strategia linjaa monipuolisesti niiden kehittämisestä esimerkiksi saavutettavuuden näkökulmasta. Taloudellisen vakavaraisuuden tulisi näkyä ennen kaikkea niille jäsenille, jotka tarvitsevat tukea ja hyvin palveluita. Esimerkiksi selvitykseen ja jäsenpalveluiden kehittämiseen on siis varattava taloudellisia resursseja. Lisäksi vuoden 2021 kuntavaalit vievät resursseja. Nykyisissä KTS:ssä nostetaan hyvin esille esteettömien tilojen merkitys. Sen lisäksi haluamme linjata, että tiloissa panostetaan kestäviin ratkaisuihin. Tahdomme myös, että tiloja tarjotaan aiempaa laajemmin niin sijainnin kuin käyttötarkoituksenkin näkökulmasta. Tiloja on lähinnä keskustassa, mikä hyödyttää vain osaa jäsenistöstä. Sama pätee siihen, että tilojen pääasialliset käyttäjät ovat järjestöjä ja toimijoita. Yhdenvertaisuuden näkökulmasta olisi tärkeää, että tilojen käyttö ei rajoittuisi vain aktiiveihin, vaan että kaikilla jäsenillä olisi niihin pääsy. Yleisenä linjana toivomme, ettei keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma jää vain latteaksi dokumentiksi. Taloussuunnitelman tulee olla kunnianhimoinen määritellessään tulevien vuosien talouden suuntaviivat. Hyyn budjetti ei ole kasvanut noin 10 vuoden takaisten leikkausten tasolle. Olemme olleet jo pitkään turhan budjettikurin alaisia, vaikka hyy on vakavarainen ja meillä menee hyvin, suorastaan kylvemme rahassa. Maailmanpyörä vastustaa turhaa budjettikuria. Ilman rahallista panostusta edunvalvonta työ jää puolitiehen. Kiitos. Kiitoksia Aleksi ja Topias osakuntalaisista. Tervetuloa. Ja tässä voisi valmistautua sitten Andrea Steenbeck. Kiitos puheenjohtaja.
Lyhyesti osakuntalaisten mielestä jäsenmaksuttomuustavoite on erinomainen juttu, ja se olisi tosi kiva, että se näkyy keskipitkän aikavälin taloussuunnitelmassa. Meillä on olemassa, ihme kyllä, taikaseinä nimeltään Ylva. Sieltä tulee rahaa ja se on kivaa, ja se on ainoa asia, mikä meille mahdollistaa tämän jäsenmaksuttomuusunelman, kuten tässä muutama kaveri aikaisemmin reflektoi. Se on totta, että meidän budjetti tai hyvin budjetti on kasvanut viime vuosina aika paljon, tai joka tapauksessa kasvanut arvioimatta kuinka paljon, ja että esimerkiksi uusille työntekijöille voi olla toimintakentän muuttuessa erittäin paljon perusteita. Kuitenkin ehkä osakuntalaiset näkee, että budjetin iso kasvattaminen tai ehkä nykysuhteessa lineaarinen kasvattaminen esimerkiksi vuoden 2012 tuosta tarkastelupisteestä nähtien, tämä piste oli siis täysin satunnaisesti valittu, koska sillä ei oikeastaan ole mitään väliä, niin toi voi olla semi-uhkarohkeeta, koska jos me kasvattaa budjettia, se tarkoittaa sitä, että voitonjakotavoite pitää kasvattaa Ylvalla, ja se taas tarkoittaa sitä, että meidän pitää, miten se sanoisi, pakottaa Ylva pumppaan enemmän fyrkkaa meille 2025 mennessä, ja koska Ylvan projektit puhutaan, Hansasta puhutaan, Lyyrasta ja kaikista muista kivoista, perokkiksista, on tällä hetkellä kesken, niin osakuntalaiset sellaisena semi-riskiaversina, anteeksi, anglismin porukkana, ei ehkä välttämättä näkisi siitä järkevänä, että voiton tavoitetta laitettaisiin aivan tästä isommaksi. Sen lisäksi KTS keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma olisi todella hyvä, jos se suunniteltaisiin siten, että miten se suhtautuu muihin voimassa oleviin HYN dokumentteihin. Puhutaan siis omistajastrategiasta tai HYN strategiasta tai esimerkiksi linjapaperista. Ja näistä ehkä tärkein on se, että katsotaan, mitä me halutaan tai mitä HY haluaa, että keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma sisältää, ja sitten esimerkiksi mitä omistajastrategia sisältää, koska tällä hetkellä ne on erittäin häiritsevästi päällekkäisiä dokumentteja, linjaa vähän eri asioita eri vinkkeleistä, ja se olisi äärimmäisen hyvä, jos kiinnitettäisiin huomioon siihen, mikä niiden, tai ylipäätään miksi me teemme tällaista KTS-nimistä dokumenttia, ja miten se suhtautuu muihin. Ja sitten ehkä sellainen semi-pieni detaili vielä, että sanasto nykyisessä dokumentissa taloussanojen määrittely on äärimmäisen hyvä juttu. Se lisää sellaista tiettyä saavutettavuutta ja helppolukuisuutta. Ja sen lisäksi valmisteluun olisi erittäin kiva, että tätä prokkista valmistelevalla hallituksen jäsenellä olisi esimerkiksi käytettävissä HYN talousdata, josta esimerkiksi nykyisen KTS-dokumentin kaavioit ja kuvaajat on rakennettu, koska se olisi tosi kiusallista, jos sattuisi pääsemään sellainen tilanne, että HYN hallituksella ei olisi pääsyä näihin talousdataan, ja se pitäisi copypasteja jostain vanhasta dokumentista erinäköisiä ja ei kovin tarkoituksenmukaisia kuvaajia. Että se pitää niin kuin, kuvaajat tekee dokumentin, ja on hyvä olla hyviä, ja sitten sen data pitää olla saatavilla. Ei muuta, kiitos. Kiitos Topias, ja welcome Andreas. Seuraavaksi valmistautuu Andreaksen jälkeen Henri Kaarakainen Helpistä. Kiitos herra puheenjohtaja, hyvä edustajisto. Grunden för HYS ekonomiplan på medellång sikt utgör en god helhet som vi i sig inte tycker kräver så stora förändringar. Uppdateringsprocessen hoppas vi att ta det frivilligas välmående i beaktande. Här föreslår vi att centralkansliet stöder de frivilliga, exempelvis med informering om processen till grupperna, så att inte ekonomidirektionens medlemmar har fullt ansvar för informering till gruppen. En aktuell fråga är självklart målet om en studentkår som är avgiftsfri 2025. För att detta ska ske krävs en plan som är stabil på lång sikt. Samtidigt kan vi fundera om inte detta är någonting som även de som studerar idag borde få ta del av. Vi tycker således det vore ändamålsenligt att ge delegationen olika modeller för hur ekonomin påverkas beroende på i vilket skede och hur den obligatoriska medlemsavgiften slopas. Kan detta göras efterhand eller kan det göras före 2025? Alltså kunde man exempelvis
sänka på medlemsavgiften de kommande åren och ändå uppnå ett avgiftsfritt hus 2025. Detta hjälper delegationen att göra ett rättvist beslut för såväl nutida som framtida studentkårsmedlemmar. Ja suomeksi vielä lyhyesti, eli SNAF toivoo KTS:n päivittämisprosessissa otettavan huomioon tekijöiden hyvinvointi ja riittävää tukea keskustoimistolta muun muassa tiedostuksesta ryhmille liittyen taloussuunnitelmaa, jotta kaikki vastuu ei tipu TJK-edustajalle tai edustajille. Esitämme myös kysymyksen, mikäli jäsenmaksua voisi alentaa jo ennen vuotta 2025 ja silti päästä tavoitteeseen jäsenmaksuttomasta hyystä vuonna 2025. Erilaiset mallit voisi antaa edustajistolle mahdollisuus tehdä oikeudenmukaisen päätöksen niin nykyisille että tuleville ylioppilaskunnan jäsenille. Kiitos. Kiitos Andreas ja tervetuloa Henri Kaarakaajan HELP. Joo, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat edustajat. Ihan niin kuin noissa edellisistä ryhmäpuheenvuoroissa on tullut mainiosti ilmi, niin me ollaan kaikki varmasti samaa mieltä siitä, että keskipitkän aikavälin taloussuunnitelma on erittäin tärkeä edustajiston toimintaa ohjaava dokumentti, ja sen päivittämiseen onkin syytä tässä seuraavina hetkinä kohdistaa sitten erityistä huomiota. Me HELPissä toivotaankin, että me päästään tekemään kaikkien ryhmin kesken hyvää yhteistyötä sen eteen, että dokumentista saadaan mahdollisimman selkeä, ulkoiset raamit asettava ohjenuora kaikkeen siihen hyyntaloudelliseen toimintaan, joka meillä tulee olemaan edessäpäin. Me oikeastaan haluttaisiin ryhmänä nostaa muutamia huomioita ja näkökohtia niistä asioista, joita me pidetään tällä hetkellä KTS:ssä erityisen tärkeinä. Ensimmäinen näistä on varmasti toi rivillä 66 mainittu sitoutuminen tuohon jäsenmaksuton HYY 2025 -tavoitteeseen, mistä edellisessä puheenvuorossa tulikin mainioita kommentteja. Eli tosiaan se tavoite tiivistyy siihen, että ideaalisesti vuonna 2025 voitaisiin olla taloudellisesta näkökulmasta jäsenmaksuttomia, jos niin halutaan. Tämä on tosiaan selkeä ja tärkeä tavoite, jonka saavuttaminen on kuitenkin vielä 5 vuoden päässä. Sen toteutuminen ei siksi ole mikään itsestäänselvyys. Ja näin ollen siihen on myös sitouduttava pitkäjänteisesti myös seuraavien vuosien aikana. Ja tosiaan luonnollinen kehitys tästä on myös siis se, että vuotisia budjetteja ei voi kasvattaa varsinkin nykyisessä tilanteessa, jossa esimerkiksi Ylvalla on monia suuren mittakaavan rakennushankkeita meneillään. Uudenlaista toimintaa pitää ja saa ideoida, mutta tarvittaessa pitää pystyä karsimaan myös vanhasta. Toisaalta tämä tavoite mahdollistaa sen, että me pystytään keskittämään budjetin menot niihin hankkeisiin, jotka me oikeasti koetaan olevan hyödyllisiä jäsenistön kannalta. Me pystytään varmistamaan myös se, että me voidaan panostaa nykyisten meidän mainioiden työntekijöiden työolojen kehittämiseen ja entistä parempaan hyvinvointiin, koska määrä ei korvaa laatua. Oikeastaan lopuksi me esitettäisiin muutamia huomioita siitä, konkreettisia huomioita, mihin voitaisiin kiinnittää erityistä huomioita. Yksi näistä on esimerkiksi tuo HYYn käyttörahasto, josta on nykyisessä KTS:ssä mainittu. Ja tosiaan tämän määritelmän mukaan käyttörahastolla on tietynlainen kaksoisrooli oikeastaan, voisi sanoa. Ensimmäiseksi sillä katetaan tämän vuosittaisen toimintatalouden alijäämä, ja toisaalta se on sitten tämmöinen hätäpuskuri, jonka tehtävänä on turvata HYYn taloutta arvaamattomien menojen yhteydessä. Me tietyllä tavalla nähdään tässä kaksoisroolissa ehkä jopa riskejä, ja toivottaisiin myös, että tämän rahaston roolia voitaisiin arvioida tarkasti samalla, kun tätä dokumenttia uudistetaan yhdessä. Tietyllä tavalla arvioitavaksi voitaisiin tuoda myös se, että onko tämän käyttörahaston nykyinen suuruus itsessään riittävä.
estämään niiden riskien realisoitumista, joka nykyisellään on annettu tämän käyttörahaston tehtäväksi myös. Ja lopuksi vielä tämmöinen yleinen huomio taloudenpidosta HYYssä. Totuus on aika usein se, että me käsitellään todella vaikeita taloudellisia asiakokonaisuuksia. Ja ne on jopa sillä tasolla, että ne on myös meille opiskelijoille, kaikille meille varmasti aika vaikeita ymmärtää. Ja siksi esimerkiksi kaikissa KTS-dokumenteissakaan ei ole ihan helppoa saada selvyyttä niiden todellisesta sisällöstä. Ja oikeastaan siksi tässä uudistamisprosessissa olisi tosi tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että näistä taloutta koskevista asioista tehdään meille kaikille mahdollisimman selviä ja helposti hahmotettavia. Meidän kaikkien etu on kuitenkin se, että me kyetään aidosti ymmärtämään HYYn toimintaa myös sen taloudellisesta näkökulmasta. Mä oon kuitenkin varma, että yhteistyössä meidän kaikkien ryhmien kanssa niin saadaan vietyä tämä meidän yhteinen projekti menestyksekkäästi maaliin asti. Kiitos. Kiitos, Henri. Siinä oli ryhmäpuheenvuorot aiheesta ja siirrytään sitten henkilökohtaisiin puheenvuoroihin. Ja ensimmäinen Samuel De Pascale, ainejärjestöläiset ja sitten Aku Houkuttu Ritvasista valmistautuu. Jes, kiitos puheenjohtaja. Joo, hyvä edustajista. Mä haluaisin nostaa ihan muutaman pointin tällaisesta polttavasta aiheesta, joka tässä ryhmäpuheenvuoroissakin muutaman kerran nousi esiin, eli jäsenmaksu. Nykyisessä KTS:ssä meillä on se kaikkien edustajistoryhmien yhteinen todella kunnianhimoinen tavoite saada HYYstä jäsenmaksuton vuonna 2025. Tämä on mun mielestä aivan erinomainen tavoite. Ja tosiaan tällä hetkellä vaikuttaa olevan myös kaikin puolin realistinen tavoite. Tämä on tarkoitus toteuttaa kasvattamalla uusien investointien kautta YLVästä saatavaa voitonjakoa kattamaan sitten tulevaisuudessa koko toimintatalouden budjetti. Ja käytännössä tämä tarkoittaa siis nykyisen voitonjaon noin 1,5-kertaistamista. Mutta toivoisin kuitenkin, että nyt kun KTS lähdetään päivittämään, niin pysyttäisiin tämmöisellä maltillisella linjalla pohdittaessa jäsenmaksun alentamista jo ennen vuotta 2025. Jos jäsenmaksua lähdetään alentamaan etukäteen, tästä syntyvä vaje tulisi kattaa joko kasvattamalla sitä voitonjakoa tai sitten sopeuttamalla toimintatalouden toimintaa käytännössä. Ja molemmat on mun mielestä huonoja vaihtoehtoja. YLVän voitonjaon kasvattaminen kesken näin massiivisten meidän historian suurimpien investointien keskellä niin ei ole mun mielestä järkevää lähteä kasvattamaan sitä voitonjakoa. Vaikka niiden investointien tuotto-odotus onkin tällä hetkellä suuri, niin niihin pitää silti suhtautua sopivalla varovaisuudella ja pitää riskien hallinta jatkuvasti prioriteettina. Meidän täytyy tehdä talouspolitiikkaa pitkäjänteisesti. Ja tästä johtuen niin mä lähtisin kasvattamaan voitonjakoa ennen kuin näiden investointien onnistuminen on täysin varmaa. Ja sitten tosiaan tämä toinen vaihtoehto, toimintatalouden sopeuttaminen, niin sekään ei mun mielestä ole missään nimessä vaihtoehto. Me ollaan juuri hyväksytty äärimmäisen kunnianhimoinen strategia ja sen toteuttaminen vaatii yksinkertaisesti resursseja. Me ei voida vaatia samaan aikaan ylioppilaskunnalta timanttista äärimmäisen vaikuttavaa toimintaa ja sitten samalla leikata toiminnalta varoja. Toimintatalouden budjetti on tällä hetkellä aika tiukilla, eikä sitä ole missään nimessä mun mielestä varaa lähteä pienentämään. Jotta jäsenmaksun alentamisella olisi mitään konkreettista vaikutusta niin kuin yksittäisen jäsenen elämään, niin sen laskun tulisi olla merkittävä. Ennen vuotta 2025 kaikki suuret leikkaukset rampauttaa olennaisesti HYYn toimintaa näistä mun edellä mainitsemista syistä. Ja sitten taas pienet euron tai parin leikkaukset eivät oikeasti näy yhdenkään opiskelijan arjessa millään tavalla. Ja ne aiheuttaa vain turhaa päävaivaa se toimintatalouden resursseja suunnattaessa. Mä en uhraisi toimintatalouden toimintakykyä sillä, että saadaan tehtyä symbolisia leikkauksia. Tällä hetkellä kuitenkin kaikki edustajistoryhmät on yhteisesti sen 2025 tavoitteen takana. Eikö tämän pitäisi tavallaan riittää symbolisena eleenä? Mä siis toivoisin, että KTS:n päivitystä valmisteltaessa jäsenmaksuun suhtaudutaan pitkäjänteisesti
Vuoden 2025 tavoite on ihan äärimmäisen tärkeä, mutta siihen asti toivoisin, että Ylvalle annetaan rauha toteuttaa investointeja, ilman voitojaan kasvattamista ja toimintataloudelle annetaan resurssit toteuttaa sitä toimintaa, jota me hyltä odotamme. En siis kannata jäsenmaksujen laskemista ennen vuotta 2025. Kiitos. Hyvä. Kiitos Samuli. Ja tosiaan Aku Sitvasista, Akun puheenvuoron aikana sitten muut puheenvuoropyynnöt tähän keskusteluun. Annetaan vielä sitten loppuun hallitukselle mahdollisuus vastata tähän näihin kommentteihin. Yes, arvon puheenjohtaja, hyvä edustajisto. Meillä on vaihetta henkilöstöresursseista ylioppilaskunnassa. Kolmikielinen viestintä ja kääntäminen kestää pitkään, ja hallituksella sekä asiantuntijoilla on kädet täynnä hommaa. Kaiken lisäksi meiltä puuttuu kokonaan oma henkilö edistämään kestävää kehitystä, joka yhdistää nyt ja tulevaisuudessa ainutlaatuisella tavalla koko ylioppilasliikettä. Yliopistolta katoaa jälleen kerran meidän opiskelijoilta pääaineita ja kursseja. Opetus- ja kulttuuriministeriö haluaa, että yliopistosta valmistuu yhä enemmän opiskelijoita samalla rahalla, mikä tarkoittaa muun muassa suurempia kurssikokoja ja vähemmän henkilökohtaista tukea. Opiskelijoiden pitää tulla toimeen aivan riittämättömällä rahamäärällä pääkaupunkiseudulla, ja me velkaannutaan samalla ennätystahtia. Kaiken kukkuraksi opiskelijat elää todellisuudessa, jossa ilmasto ja ympäristö on hätätilassa. Lumesta ei ole täällä tietoakaan, ja muualla maailma on ollut kirjaimellisesti liekeissä, aiheuttaen kenties peruuttamattomia muutoksia koko maapallolle. Mutta mä uskon, että kaikkiin näihin ongelmiin meillä ylioppilaskunnalla on kyky vaikuttaa ja velvollisuus osallistua niiden ratkaisemiseen. Mutta se vaatii lisää henkilökuntaa toimistolle. Tulevassa taloussuunnitelmassa tulee linjata, että ylioppilaskunnan vakituista työntekijämäärää nostetaan. Meillä on varaa palkata vaikka kolmannet sosiaali- ja koulutuspoliittiset asiantuntijat, mielellään neljät kumpaakin. Musta on vastuutonta, jos me ei panosteta opiskelijoiden aseman ja tulevaisuuden parantamiseen. Tarkoitti se sitä sitten meillä ylioppilaskunnan sisällä, yliopistolla tai yhteiskunnassa. Turha budjettikuri ja rahakirstun päälle istuminen ei auta yhtään opiskelijaa. Me ei kuitenkaan niitä Ylvan miljoonia tulouteta missään vaiheessa jäsenille, niin olisiko aika hyödyntää niitä opiskelijan eduksi nyt? Me ollaan maailman vauraimpia ylioppilaskuntia. Tulot kasvaa, mutta menot on pysynyt samana. Annetaan varallisuudemme näkyä. Meidän opiskelijat tarvitsee sitä, ja meillä edustajistona on vastuu toimia heidän etunsa mukaisesti. Rohkeutta toimintaan, rakas edustajisto. Kiitos. Kiitos, Aku. Muita puheenvuoropyyntöjä ei tullut Akun puheenvuoron aikana, joten annan nyt keskustelun päätteeksi Taaville vielä mahdollisuuden kommentoida tätä keskustelua. Heippa vaan kaikille taas. Kiitos hienosta keskustelusta. Mä ehkä nostaisin parina asiana. Etenkin haluan kiittää SNEFiä siitä, että olette nostaneet nimenomaan myös toimijoiden jaksamisen. Ja on hirveän totta, että tässä prosessissahan talousjohtokunnan jäsenet ovat ne, joiden ehkä harteille eniten vastuuta lankeaa tämän prosessin edistämisestä ja tästä yksityiskohtaisesta työskentelystä, ja on todella totta, että heidän jaksamisestaan tulee huolehtia, ja tämä otetaan huomioon siinä, kun yhdessä talousjohtokunnan kanssa sovimme siitä, minkälaisia käytännön järjestelyitä meillä on tämän asian kanssa työskentelyssä, ja tarkoituksena on pitää se hyvin tämmöisenä välittävänä, ja muutenkin talousjohtokunnan muutkin heidän hartioilleen lankeavat asiat huomioiden pitää yllä heidän jaksamistaan. Kiitos tästä tärkeästä huomiosta. Ja ehkä isona linjana jäsenmaksuttomuus, siitä vaikuttaa olevan varsin laaja yksimielisyys edelleen. Ja ehkä ainoa, missä olin kuulevinani tiettyä linjaeroa, ehkä joistain suunnistaan se, että tulisiko tämä jäsenmaksun alentaminen mahdollisesti aloittaa jo ennen tätä 2025 tavoitetta, ja ikään kuin joissain puheenvuoroissa myös perään kuulutettiin ikään kuin tämän mahdollisuuden tai näiden vaihtoehtojen tuomista myös edustajistolle. Ja tästä tämä on ehkä yksi niitä tärkeitä linjoja, joista sitten tullaan linjaamaan, ja mikä on nimenomaan osa tätä poliittista debattia, että onko tarkoituksenmukaista sitten, tai että nähdäänkö tarkoituksenmukaisena jäsenmaksun alentamisen aloittamisen jo ennen 2025, vai tapahtuuko se ikään kuin tämmöisenä kertarysäys
tyyppisenä. Kiitän Helppiä myös käyttörahaston mainitsemisesta. Se on semmoinen hirveän jännä eläin, joka siellä aina hilluu näissä mukanaassa aina vuodessa toiseen herättää keskustelua, että mikä se edes on, niin se on hirveän hyvä, että sitä voidaan sitten tässä taas miettiä, että mikä se käyttörahasto on, mikä sen tarkoitus on, ja varmaan sitten, jos päästään siihen, mikä sen tarkoitus on, niin siitä varmaan sitten voidaan jotenkin johtaa sitä, että paljonko siellä kuuluisi olla sit sitä fygeä. Ja yleisesti ottaen, kyllä, ei. Niin no siis se on siis hirveän tärkeää, nyt kun on, strategia on tosiaan hyväksytty, niin varmasti tärkeä miettimisen kohde on myös se, että miten KTS:ssä huomioidaan nimenomaan strategia ja ylipäätään muidenkin asiakirjojen antamat ikään kuin ohjenuorat siitä, minkälaista toimintaa ylioppilaskunnan pitäisi tehdä ja mitä pitäisi huomioida, niin varmasti on hyvin tärkeä osa tätä keskustelua on se, että miten voidaan varmistaa se, että jos jotain on linjattu strategiassa, niin raha riittää myös näiden asioiden tekemiseen. Varmasti en usko kenenkään olevan kenties sitä mieltä, että olisi hyvästä linjata yhdessä asiakirjassa, että jee, tehdään kaikkea kivaa, mutta sitten olla antamatta ehkä sille rahaa. Mutta tämä varmasti on sitten yksityiskohtaisemman taloussuunnittelun sitten asia, että miten tähän päästään sitten yksityiskohtaisemmin. Ja muita kivoja nostoja järjestöjen ja yhteisöllisyyden ja kaiken kivan tukeminen on aina kivaa ja myös erilainen kampusten huomioiminen myös tilojen kautta ja se, minkälaiset tahot ja toimijat tiloja voivat käyttää, on myös hyvin tärkeä keskustelu. Mutta tästä varmasti sitten talousjohtokunnan kanssa keskustelemme huomenna, että minkälainen homma ja minkälaista ajatusta tästä voidaan ehkä koherentisti muotoilla lähtökohdaksi työstämiselle. Mutta kiitän teitä arvon edustajisto näistä kauniista lausahduksistanne, jotka olette suoneet koko tälle prosessille. Kiitos. Kiitos Taavi, kiitos edustajisto. Todettakoon siis, että lähetekeskustelu on käyty ja käsittely jatkuu Taavin esittelemällä tavalla ja palaa edustajistoon sitten toukokuussa. Siirrytään kohtaan 4, eli ilmoitusasiat, jotka merkitään tiedoksi. Ja sitten kohtaan 5, muut mahdolliset asiat. Meillä ei ole muita mahdollisia asioita nyt käsiteltävänä, joten siirrytään päättämään kokous. Päätän kokouksen kello 18. Päätän kokouksen kello 18.24. Ja siellä oli heti hallituksella vielä jotain huomautettavaa tai sanottavaa. Toivottavasti nyt ilman mikkiä tässä huutelen, mutta tosiaan...